Etre Belle. Luotettavaa kosmetiikkaa ammattilaisilta. Mullistava uutuus silmäpussien, tummien silmänalusten ja ryppyjen hoitoon. Palauta silmiesi nuorekkuus kuukaudessa. Ensimmäinen hoitojakso palauttaa silmänympärysihosi kosteusvarastot kerros kerrokselta ja saa siten ihoosi uutta täyteläisyyttä. Hyaluronihapopitoista tehoainetta imeytetään valoterapian avulla, joka aktivoi ihosi aineenvaihduntaa ja imeyttää vaikuttavat raaka-aineet syvemmälle. Tämä hoitovaihe uudistaa, silottaa ja aktivoi ihoasi ja antaa sille vahvan pohjan seuraavaa muokkaavaa hoitovaihetta varten. Toisen vaiheen innovatiiviset uudet tehoaineet yhdessä valoterapian ja mikrovibraation kanssa muokkaavat silmänympärysihosi kiinteämmäksi, vahvistaen ihosi uudistumisprosesseja ja hidastaen ihosi ikääntymistä. Tuloksena uudistunut, kosteutettu, sileämpi ja nuorekkaampi silmänympärysiho.